moi. Ihan alkuun mun pitää vähän pyytää anteeksi, kun on toi parta ajamatta. Se johtuu siitä, että huomenna lauantaina on menossa tuonne Pirkanmaalle, Tampereelle kampanjoimaan Kimmo Sasin puolesta eurovaaleissa. Ja mä oon kuullut, että siellä maalla lisää katuuskottavuutta, kun on parta ajamatta. Mähän kerron kaikille ihmisille, että Kimmo Sasi on mun paras kaveri, mutta että se on muuten ihan hyvä mies. Mitä muuten tulee katuuskottavuuteen, niin tiedättekö te, että semmoinen räppäri kuin Uniikki, niin se on mun siskon poika. Ja jotta sen katuuskottavuus räppäripiireissä ja fanijoukoissa säilyisi, niin mä en hirveästi huutele sitä, että mä oon sen eno. Olisahan se räppärille aika vahingollista, jos jengi saisi tietää, että hänen enonsa on tämmöinen ikivanha kokoomuksen kansanedustaja. Päivää hyvät rouvat, onko Kimmo Sasi teille tuttu? Olen Hennan tiimiläisiä. Loistava. Hienoa, että olette Hennan tiimissä. Hän on meidän erinomainen ehdokas. Tulee saamaan eniten ääniä kokoomuksen listalta. Ja Säätytalosta tulee uutisia. Siellä on pystytty sopimaan soten hallinnosta. Siis hallinnosta. Mihin jäi se, että sotessa keskeisintä on se, että ihmiset pääsee jonoista hoitoon. Keskeisintä on se, että ei tarvitse jonottaa perusterveydenhuollossa niin kuin tähän saakka. Ei siitä ole vielä sanaakaan, mutta hallinnosta on sovittu, tulee taas ne 18 maakuntaa, juuri kun kokoomus oli päässyt niistä eroon. Tulee maakunnat, tulee sinne uusia poliitikkotoimielimiä, tulee uusia viranomaisia, tulee uudet vaalit ja tulee lisää veroja. Mitäköhän tässä lehmänkaupassa on saanut entiset kaupunkipuolueet, demarit ja vihreät? Mikä on tässä 18 maakunnassa? No ehkä sieltä jotkut entiset eduskunnasta pudonneet kepulaiset kansanedustajat saavat uusia johtajavirkoja. Mutta tästä maasta ei löydy ainoatakaan sote-asiantuntija, joka pitäisi 18 sote-aluetta eli maakuntaa optimina. Ei vaikka nämä samat puolueet oppositio ollessaan moitti edellistä hallitusta siitä, että asiantuntijoita ei kuunneltu sote-uudistuksessa. No onko nyt kuultu? Jos tiedätte ensimmäistäkään sote-asiantuntijaa, joka pitää 18 maakuntaa sopivana määränä, kun me tiedämme, että se on aivan liikaa. Mutta jos tiedätte ensimmäistäkään, niin ilmiantakaa hänet minulle. ben.zyskowicz@eduskunta.fi. Saanko mä esitellä sulle näitä kokoomuksen hyviä ehdokkaita? Näyt. Tuutko kuvaa, jos mä... Joo, totta kai. Sulla on oma virallinen valokuva mukana. Joo, kyllä. Hyvä. Saanko mä mainostaa samalla totta näin? Totta kai. Joo. Totta kai. Tonne pitää eduskunnan ulkoasiavaliokunnan kyllä tehdä seuraava valiokuntamatka. Mutta ensin sunnuntain eurovaaleissa äänestämään. Euroopassa on äärioikeistolaisia puolueita Ranskassa, Itävallassa, Italiassa. Ja mä ymmärrän, että ne haluaa tehdä erittäin läheistä yhteistyötä Venäjän kanssa, koska Venäjä on äärioikeiston johtama maa. Mutta sitä mä en ymmärrä, että miten perussuomalainen puolue, joka sanoo toimivansa suomalaisen itsenäisyyden, vapauden, riippumattomuuden puolesta, joka sanoo olevansa kansallismielinen puolue, miten se voi Euroopan parlamentissa mennä samaan ryhmään kuin ne eurooppalaiset puolueet, jotka ovat käytännössä Vladimir Putinin taskussa. Miten siellä voidaan ajaa Suomen asiaa? Sitä en ymmärrä. Se on semmoinen paradoksi, että sitä ei kyllä mulle ainakaan ole kukaan pystynyt selittämään. Ei oikeastaan muuta tällä kertaa. Moikka. Joo, mulla on Maltalaki-ehdokas, se on se Metsola. Joo, kyllä, mä tunnen hänen paljon. Suomalaisen miehensä. Tunneeko sä? En tunne. Hänellä on suomalainen mies, no, tiedän, Ukko Metsola. Joo. Tiedätkö, kun Ukko oli itse ehdolla aikanaan eurovaaleissa. Ja mä jaoin, siis Helsingissä. Niin, ja mä jaoin Ukon esitteet ja sanoin naisille, että tässä on teille hyvä Ukko. Niin ne sanoi mulle, että ei kun semmonen mulla on kotona. Joo. Bang, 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 bang